Tänään tehdään mojito oikeaoppinen. Mojitoa varten tarvitaan minttua, punttiminttua, tämmöistä isolehtistä, limehedelmää, ruokosokeria, rommia ja sodavettä. Välineitä, joita tarvitaan mojiton valmistuksessa on nuija, lusikka, tietysti lasi. Eiköhän ruveta tekemään. Eli tarvitaan ensin lasi, sinne nypätään tätä minttua, semmonen kymmenkunta lehteä, riippuu vähän mintusta, että toiset mintut on vähän voimakkaamman makuisia kuin toiset ja toisissa on vähän isommat lehdet, mutta noin semmonen 10-15 lehteä tulee oikein makoisa mojito. Sitten lime leikataan ensin kahtia ja puolikas leikataan 4 osaan. Eli yhdestä limestä tulee silloin 8 osaa yhteensä. Näitä semmonen 2-3 palaa sinne mojitoon. Tässä tapauksessa nyt vaikka 2. Aika mehukas on tuo lime. Sitten ruokosokeria. Vähän maun mukaan. Riippuu vähän lusikan koosta. 2. Suunnilleen 2 semmoista reilua teelusikallista. Sitten kun nämä on lasissa, niin sen jälkeen murskataan nämä limet tänne tästä mehu ulos ja mintun lehdestä lähtee maku mukaan tähän mojitoon. Ja tätä kannattaa painella suoraan ylhäältä alaspäin, niin ne mintun lehdet pysyy sitten ehjänä. Ja se näyttää, tulee esteettisesti vähän kivemman näköinen juoma. Toki jos itselleen tekee, niin vähän pyöräyttää, niin tulee vähän enemmän makua, mutta sitten tulee vähän sitä mintun silppua. Tämän jälkeen sitten lasi täyteen jäämurskaa. Ihan täyteen ei kannata laittaa, niin jää pikkasen tilaa sekoitella. Sen jälkeen rommi. Suomen lain mukaan 4 senttiä. Kotona voi larauttaa just niin paljon kuin haluaa. Ja riippuu sitten lasin koosta kotiolossa. Sitten lusikalla pikkasen nostellaan ennen kuin otetaan tuo sooda, niin se on helpompi sekoitella, niin ne jäät poppaa ulos sieltä samalla. Sekoitellaan ja lisätään soodavesi. Jos ei tämmöistä soda chifonia ole, niin tissivesi käy ihan hyvin. Tissy käy ihan hyvin tähän samaan. Sitten vielä kerran sekoitetaan se tasalaatuisesti sooda sinne joukkoon. Ja sitten jos haluaa vähän herkullisemman näköisen lopputuloksen, niin se voi topata jäämurskalla, niin tulee oikein tommonen maistuvaisen näköinen. Ja sitten vielä koristellaan se mintun tupsulla. Ja no. Nämä lehdet irti, että päähän jää tuonne tupsu, niin sen voi tökätä siihen keskelle ja pillit sisään ja nauttimaan. Mojito.